Kaikki tärkeä ei aina tule nähdyksi. Usein emme arjessa edes huomaa niitä asioita, joihin luotamme eniten. Asioita, jotka hoituvat ennen kuin kukaan ehtii pyytää. Hetkiä, joissa homma toimii, koska kaikki on varmistettu jo etukäteen. Luottamus ei synny kerralla, eikä suurilla sanoilla. Se rakentuu teoista, jotka toistuvat aamu aamulta, tilanne tilanteelta. Se ansaitaan olemalla aina askeleen verran edellä. Silloinkin, kun kukaan ei ole näkemässä. Luottamus ei synny yhdestä ihmisestä. Se syntyy meistä. Meistä, jotka seisomme rinnalla. Meistä, jotka ennakoimme. Meistä, jotka näemme kokonaisuuden ja kannamme siitä vastuun. Tämä on enemmän kuin yksittäinen toimitus. Tämä on verkosto, joka toimii kuin ajatus. Tämä on lupaus, joka lunastetaan yhdessä. Etra, luottamuksesi arvoinen.